että mikä merkitys liikkumisella, aktiivisuudella on siihen oppimiseen. Ja jos ajatellaan opettajaa, joka ei itse ole, jolle itselle ei ole liikunta-arvo, niin ainakin se opettaminen ja oppilaan hyvä oppiminen on arvo kaikille opettajille. Tervetuloa Liikunnan aluejärjestöjen Lain nimessä liikkeelle videocast-sarjan pariin. Minä olen Tapio Alarautlahti ja tässä jaksossa keskustelemme koulun toimintakulttuurin johtamisesta Seinäjoen yhteiskoulun rehtori Jari Noposen kanssa. Tervetuloa Jari. Kiitoksia. Tähän alkuun semmoinen kevyt kysymys, että kerrotko hieman ammatillista taustastasi? Joo, mä oon liikunnanopettaja, terveystiedon opettaja ja nyt 25 vuotta toiminut sitten rehtorina, että siinä lyhyesti. No niin, siinä on ihan hyvä putki jo osaamista taustalla. Mitä ajattelet, miksi liikunnallisen elämäntavan edistäminen oli tärkeää, kun kirjata perusopetuslakiin? Kyllähän taustalla tietysti, niin kuin kaikki tiedetään, tämä istuva yhteiskunta ja sen tuomat haasteet sitten ihmiskunnalle. Ja olen äärettömän iloinen ja onnellinen, että näin on tehty, koska liikkuva koulu ja koulut on tehnyt äärettömän tärkeää ja hyvää työtä, mutta kyllä se sitten kun ylhäältä lähdetään johtamaan asiaa, niin uskon, että sillä on iso merkitys. Ja kyllähän tässä on haaveena se, että sitten eduskunta esimerkiksi rupeisi näyttää edestä, että sinne puhemiehelle munakello ja 40 minuutin välein kilahtaa ja koko väki jumppaa siellä, että kun miettii heidänkin työtään, niin kun sieltä ruvetaan näyttää eteen, niin kyllä se sitten valuu sitten kaikkiin yhteiskunnan tasoille ja vielä paremmin kouluihin. Just näin, että näytetään yhdessä, tehdään yhdessä tätä juttua. Niin, että vaikka koko yhteiskunta. Just näin. Perusopetukseen tulee lainsäädännössä, mutta yhteiskunnan kannalta juuri keskeinen asia, että tämä ei ole pelkästään perusopetuksen asia, vaan tämä on meidän kaikkia. Kyllä. Hei, sä oot sanoitkin, että 25 vuotta ja 2000-luvun alussa olette tarttunut jo tällaiseen liikunnalliseen, että niin kuin sinällään ei tule pyytämättä ja yllättäen nyt tänä vuonna nämä uudistukset, vaan te olette tehneet jo pitkäjänteistä työtä. Kerrotko vähän siitä alkutaipaleesta 2000-luvun alussa, kun lähditte liikkeelle? Joo, itse asiassa silloin lähdettiin liikkeelle järjestyssääntöteemalla. Eli valtavat massat oppilaita kulki tupakalla joka välitunti ja se peli piha. Kun aloittelin siinä rehtorihommia, mä ajattelin, että ei tässä on tää on huono yhtälö kaiken kaikkiaan. Ja sitten tuli kouluremontit ja ajateltiin, että nyt panostetaan pihaan. Saatiin sitten Nuoren Suomen kanssa yhteistyössä viihtyisä liikunnallinen piha, saatiin lentopallokenttää, koripallokenttää, säpäkaukaloa, kuntosalilaitteita ja kiipeilytelineitä ja samat sisälle myös joitakin pelejä ja näin. Ja sitten sen jälkeen pantiin rajat kiinni, eli ajatuksella, että kun oppilailta viedään etuja, mutta annetaan jotain, niin silloin oli paljon helpompi sanoa, että hei, nyt ei enää mennä. Et nyt teillä on tekemistä tässä koulun pihalla myös. Tästä tulee heti itsellekin mieleen tämmöinen, niin kuin nyt tuli tämä mobiililaiterajaus ja tämä sama vähän tämä liikunnallisuuden edistäminen, että tässä on myös momentumia siihen nykyhetkessä. Että jos tämä nyt jostain syystä olisi 2000-luvun alussa jäänyt tekemättä, niin nyt on ainakin hyvä hetki sitten niin kuin tarkastella juuri tätä näkökulmaa siellä koulussa. Kyllä, just tämä koulun infra ja annetaan niitä mahdollisuuksia. Tietysti kaikilla kouluilla ei ole niin isoja pihoja ja mahdollisuuksia rakentaa tätä infraa, mutta kuitenkin mielikuvituksella ja suurella sydämellä niin varmasti pystytään keksimään. Ja just tuo niin kuin tässä tilanteessa myös, että kun oppilaita viedään näitä etuja, niin mä näen, että sitä vähemmän tulee sitä vastakkainasettelua. Ja koulun yhteisen henki pysyy hyvänä, kun myös niin kuin oppilaat huomaa, että he saa jotain, heitä arvostetaan, heidät otetaan mukaan suunnitteluihin ja yhteistyöhön, niin silloin kaikki tämmöiset asiat helpompi viedä siellä yhteisössä läpi. Teillä on reippaasti nuoria siellä, oliko niin, että 600 on suurin piirtein? 679. Joo, ja te olette osallistaneet sitten näitä lapsia ja nuoria siellä tähän suunnittelutyöhön. Joo, meillä oikeastaan sitten, kun liikkuva kouluajatusmaailma tuli sitten tämän alkujärjestyssääntö ja niin kuin sitten jälkikäteen ajatellen myös niin kuin liikkuvaa koulua. Mutta
silloin oikeastaan lähdettiin miettimään myös oppituntien osalta, että miten niitä voitaisiin aktivoida. Ja jo silloin kehiteltiin tämmöinen ajatus tämmöistä sykkivakseista, eli jokaisesta luokasta valitaan pari aktiivia, jotka toimii tämmöisenä hyvinvointivastaavina ja liikuntaa innostavina ja heitä sitten on koulutettu ja pidetty yllä tätä liekkiä sitten oppilaiden avulla. Että mä uskon vakaasti siihen, että oppilaat on tärkeää ottaa mukaan näissä hankkeissa. Just joka luokassa on pari oppilasta, jotka vastaa sitten tästä, että vähän pitää silmällä sitä. Joo, ja he muistuttelee opettajia sitten välillä siitä, vaatii sitten sitä istumisen katkaisua. Joo, hyvä. Hei, sit oppilaat on mukana aktiivisesti. Sä vastaat sitten myös henkilöstöjohtamisesta rehtorina. Niin miten näet tämän henkilöstön osallistamisen ja johtamisen tässä toiminnallisuudessa ja liikkumisen edistämisessä? Joo, kyllä se on tietysti tärkeää ja kun ajattelee opettajia ja koulussahan herkästi ajatellaan, että kaikki yhteiskunnan asiat meidän pitäisi hoitaa siellä ja sitä kautta sitä kriittistäkin ajattelua aina voi olla, mutta me on paljon puhuttu siitä, että mikä merkitys liikkumisella, aktiivisuudella on siihen oppimiseen. Ja jos ajatellaan opettajaa, joka ei itse ole, jolle itselle ei ole liikunta-arvo, niin ainakin se opettaminen ja oppilaan hyvä oppiminen on arvo kaikille opettajille. Ja sitä kautta mä uskon, että kaikkien on helppo ostaa ajatus siitä, että kun pysytään aktiivisena, liikutaan, veri kiertää kropassa, se kiertää aivoissa, niin silloin opitaan paremmin, niin sen kyllä kaikki myöntää. Joo, hyödyt on selkeät. Kyllä. No teillä olikin sitten tulokulma tähän tauottamiseen, eli teillä oli rakenteellinen muutos, mikä tapahtui teidän niin kuin koulupäivän sisällä. Joo, kyllä mä kipuilin pitkään sen asian kanssa, että minkä verran mä vaadin esimerkiksi opettajilta taukojumppaa tai istumisen katkaisua sitten, missä ei luontevasti oppitunneilla tuu sitä, niin näissä 45 minuutin tunneissa. Se on aika nopea stintti kuitenkin. Joo. Sitten me tuossa 5 vuotta sitten vaihdettiin päivän rakenne 70 minuutin oppitunteihin ja se nosti sitten ihan eri sfääreihin tämän istumisen tauottamisen ja sen tarpeen ja tietysti sen, että ehditään tunneilla ja se on ollut semmoinen oikeasti näin jälkikäteen kanssa katsottuna, että oikein hyvä ratkaisu ja itsellä aina hyvä mieli, kun kansliassa sitten on hommissa, niin sitten aina menee semmoinen 35-40 minuuttia tunnin alusta, niin alkaa kolina kuulua, niin jes, nyt alettiin tehdä jotain taukojumppaa tai tehdä pieni kävelylenkki tai näin, niin kyllä se on just, että nämä koulurakenteet ja päivän rakenne, niin ne on kyllä tärkeitä mahdollistajia. Plus sitten tietysti tämä päivän rakenteen muutos mahdollisti myös tämmöisen pitkän välitunnin sinne keskelle päivää, jossa meillä on salit auki ja muuta. Niin joo. Tämä on hyvä liikkuma. Tämä on hyvä tulokulma ja varsinkin nyt te olette tehnyt pitkään kehitystyötä, että jos on sellaisia, että pohditaan vielä, että lähdetäänkö, niin voi sanoa, että niin kuin yläkoulun puolellakin pystytään tekemään. Ja mä oon ymmärtänyt, että teillä on sitten ihan tällainen niin kuin, johtamisenkin näkökulmasta niin ihan selkeitä kuvasymboleita siellä arjessa niin kuin muistuttaa tästä tauottamisesta. Pitääkö tämä paikkaansa? Joo, mä muistan silloin joskus Liikkuva koulu alkuaikoina oli tämmöinen aivokuva, missä oli 2 aivoa ja toinen oli niin 20 minuutin jälkeen ja 20 minuuttia kävely aivoissa punaista jälkeen, niin meillä on semmoinen taulu tuolla seinällä, missä lukee, että oppi tarttuu punaiseen. Eli kun aivoissa on verenkierto voimissaan, niin sitten oppii paremmin, niin tämmöinen slogani siellä koulun käytävillä ja sitten jokaisessa luokassa on sitten tämmöinen istumakieltokyltti, missä on niin kuin yli 40 minuutin istuminen on kielletty meidän koulussa. Se muistuttaa siellä sitten aina opettajia ja oppilaita. Te olette tehneet hyviä niin kuin tällaisia rakenteellisia, oikeasti aika pieniä juttuja, jos ajatellaan, mutta sitten että se niin kuin koko kouluyhteisö sitoutuu siihen. Joo, ja pienistä asioistahan se iso kokonaisuus tulee, että kaikki kun asiat otetaan huomioon, niin silloin on mahdollisuus niin kuin jotain saavuttaakin. Joo. Yhteisöllisyydestä
teillä on sitten välituntitoiminnalla aktiivista välituntitoimintaa myös. Tuossa aikaisemmin vähän sanoitkin, että on salia käytössä ja sinne olet sitten suunnitellut valvonnat niin, että saadaan toteutettua monipuolista toimintaa. Joo, se on esimerkiksi just salivälkkä, niin sitten on opettajien valvonnoista sitten jyvitetty niin, että siellä on valvontaa, että jos on kuntosalia käytössä välitunnilla, niin siellä on valvonnoista, että ne on sitten opettajien näistä kokonaisvalvontamääristä ja siinä mielessä hirveän kiitollinen on meidän väelle, että on valmiita ja aina löytyy vapaaehtoisia tämmöisiin erilaisinkin valvontoihin. Kaikki kuitenkin näkee sen hyödyn yhteisölle. Kun on mielekästä tekemistä, niin sitten taas sitä ikävää valvontaa, niin tarvitaan aina vaan vähemmän. Joo. Tässä oikeastaan siihen, että kun viittasitkin tuossa, että osa on niin kuin vähän niin kuin tekee enemmänkin ja miettii aktiivisesti sitä, että miten aktivoidutaan. Ja sitten osa tulee mukana siinä kulttuurissa. Onko edellytäks, että kaikki vetää ihan kärjessä siellä ja niin kuin on asian päällä vai miten sä näet tämän niin kuin yksikön johtamisen näkökulmasta? Joo, ei kyllähän sillä lailla, tietysti kun meilläkin on 50 aikuista siinä opettajia-ohjaajia, niin kyllähän se pitää ymmärtää, että kaikilla ei ole arvot samat. Mutta se, että jos jotain asiaa halutaan viedä, niin se on niin kuin tässä urheiluseuratoiminnasta, kun yksi palaa, niin muut syttyy, niin tarvitaan kouluun se joku syttyjä ja ihan hyvähän se, jos rehtori vähintään palaa tai se vaaditaan, mutta se syttyjä, no aika monesti se voi olla liikunnanopettaja, mutta ihanteellistahan se olisi, jos se olisi joku muu opettaja kuin liikunnanopettaja, että itse puhunkin paljon mieluummin istumisen katkaisusta ja aktiivisuudesta kuin liikunnasta. Joo. Että se on niin kuin sillä lailla, nämä on niin kuin helpompi kaikkien ostaa. Joo, tuossa sanoitkin just tästä johtamispuheesta, että sekin on myös merkityksellistä, että miten tavallaan tätä kulttuuria pidetään yllä siellä yksikössä. Joo, ja se on tietysti just sitä jatkuvaa ylläpitoa ja puhetta ja just näitä symboleja ja se, että koulussa on jotkut aikuiset, jotka kuitenkin vie sitä. Vaikka nuoria aktivoidaan, he tarvii kuitenkin aina ne koordinoivat aikuiset. Että kyllä se on tärkeää, että löytyy koulusta niitä henkilöitä, jotka sitten rehtorin ohella sitä asiaa edistää. Mutta että rehtori tietysti tärkeässä roolissa siinä mielessä, että niin kuin sanoin, niin vähintään se palaaminen olisi hyvä jonkinlaisella liekillä rehtorikin tälle asialle, niin ihan varmasti se sitten yhteisössä etenee. Kyllä. Ja henkilökuntakokoukset silloin, kun ollaan yhdessä, niin siellä sitten näiden asioiden käsittely ja säännöllinen ylläpito on varmaan arkea. No joo, ja sanotaan, että se istumisen katkaisu kaikissa kokouksissa, niin se on myös henkilökunnalle. Mua nauratti, kun mä olin kaupungin johtoryhmässä käymässä ja mä lanseerasin siellä sitten sellaisen, että Seinäjoen kaupungin tämmöinen, että aina kun on joku kokous, on se sitten valtuusto, hallitus tai mikä tahansa, niin 4. pykälä käsitellään aina seisten. Että tämmöisen lanseerasin haasteen heille ja kaikki piti sitä hyvänä ideana. Joo. Ja yksi jäsen johtoryhmästä tuumasi sitten, että no se käsitellään ainakin tosi nopeasti. Eikö se kokouksessa ihan hyvä? Joo. Nopeasti. Mutta hyvä, mä kysyin sitten varmaan kuukausi tai 2 sen jälkeen, että onko tämä asia yhtään edennyt, niin ei. Tämä vaan osoittaa sitä, että ei kerralla mene perille, että pitää vaan koko ajan niin kuin toistaa, niin silloin voidaan jotain saavuttaakin. Just näin. Sellaiset selkeät niin kuin struktuuritkin tukee. Tuo on tosi hyvä ajatus, että on tavallaan että vähän pakote. Vähän niin kuin, että tietyt asiat, niin kuin me tiedetään, meillä on tosi ammattitaitoisia asiantuntijoita siellä vetämässä oppitunteja ja muuta. Mutta juuri se niin kuin yksikön johtamisen näkökulmasta, niin tietyt rakenteelliset ohjaavat tekijät niin tukee sitä, että silloin se on kaikille se arvo. Eli tämä on se meidän juttu, miten me saadaan tämä asia meidän yksikössä näkymään ja tätä kautta me lähdetään tätä asiaa kehittämään. Moi! Onko teidän koululla jo välkkäritoimintaa? Oppilaita, jotka ohjaavat toisiaan välitunneilla? Tai onko käytössänne välkkärilainaamo tai ohjatut sisävälitunnit? Liikunnan aluejärjestöt tarjoavat koulutusta ylä- ja alakouluille. Meillä on jo 15 vuoden kokemus liikkuvakoulutoiminnan kehittämisestä. Tarjoamme koulutuksia ja sparrauksia perusasteelle. Esimerkkeinä Vesopäivä, Move-työpajat ja liikkuvakoulussparraukset.
Ota yhteyttä oman alueesi liikunnan aluejärjestöön, niin katsotaan ja räätälöidään yhdessä teille sopiva koulutus. Otatko kopin? Mitäs sitten tämä niinku oppiminen keskiössä, mutta yhteistyökumppaneita. Kenen kanssa olet matkan varrella tehnyt? Minkälaisia, jos ajatellaan, että tässä nyt kuulijat tai katsojat niin pohtii, että onko niin saatavilla jotain tukea jostakin, niin miten sä oot sun polun varrella niin verkostoja hyödyntänyt? Minkälaisia on? No liikunnan aluejärjestöthän on tosi iso apu kouluille ja mahdollisuus sitten seurat. No esimerkiksi näillä meidän salivälkillä niin on ollut seuratoimijoita sitten vetämässä siellä omia lajejaan sitten aina ja näin. Ja silloin ihan alkuja, niin Nuori Suomi oli hyvä yhteistyökumppani ja tietysti nyt sitten Liikkuva koulu -organisaatiot vastaavat. Ja no tietysti lähimpänä tietysti kaupungin omat organisaatiot no, mutta siinä oikeastaan ne niin kuin lähinnä, mitä on hyödynnetty. No itse asiassa on meillä esimerkiksi seurakunnan työntekijöitä on myös välituntisi siellä. Ja jos ajatellaan niin kuin kokonaisuutena niitä välituntiharrasteita, niin on shakkikerhoa ollut ja yritetty tämmöisiä harrasteita niille pitkälle välkelle muutakin kuin sitten niin hikiliikuntaa tai aktiivista liikuntaa. Että kyllä yritetty ja no naurankin aina välillä, kun joku yhteistyötaho tai joku tämmöinen tulee, niin mä melkein aina, että hei, voisitko se tulla meidän pitkälle välkälle? Aina sieltä napataan matkaa. Niin. Mites huoltajat, vanhempainiltoja pidät, onko teillä isoja, missä pääset sitten myös tuomaan ajatuksia? Joo, kyllä se vanhemmat on tärkeä ryhmä ja vanhempainilloissamme istumisen tauottaminen on arkea siellä ja sitten kerrotaan näistä meidän harrasteita ja kannustetaan, että älkää vaan tuoko lapsia autolla kouluun lainausmerkeistä, että se tietysti realismi mikä on aina, mutta että pyritään sitäkin puhetta koko ajan pitämään kodin suuntaan. Että. Joo, meilläkin oli hyvä esimerkki, pitää ottaa tuohon kiinni, että käytiin niin kuin liikenneturvaselvitystä ja sitä, että miten niin kuin esimerkiksi koulun niin kuin turvallinen liikkuminen kouluun, että sekin on yksi tärkeä osa-alue. Esimerkiksi jos ajatellaan tätä prosessia, että ne reitit on mahdollisimman turvallisia, siellä on tienylitykset on hyvin näkyvissä ja tämä on yksi semmoinen tärkeä osa-alue, mitä voidaan niin kuin perheiden kanssa yhteistyössä tehdä, että saadaan kannustettua siihen, että uskalletaan sitten ensin harjoitella sitä koulumatkaa tietenkin pienten oppilaiden kanssa ja isot sitten pystyy noudattamaan niitä sääntöjä, mitä sinne on luotu. Kyllä. No mites olette tehnyt pitkää liikunnallisen toimintakulttuurin parissa töitä, niin miten sä ajattelet, miten se näkyy teidän yksikön arjessa? Niin kuin, onko näkyviä tuloksia? No joo, kyllä. No nyt tuli esimerkiksi kouluterveyskyselyn tulokset just ja tosi mukavia tuloksia koulun kiinnittymisen kannalta ja työrauhan ja tällaisen aktiivisuuden kannalta niin oli niin kuin mukava nähdä niitä tuloksia, että ihan varmasti näillä teoilla on ollut positiivisia vaikutuksia. Mutta kyllä mä näen paljon hyötyä, nyt puhutaan tästä liikunnasta ja aktiivisuudesta, niin iso haastehan nykypäivänä on tämä koulun kiinnittyminen. Joo. Elikkä nuoria tippuu kyydistä, niin kyllä ihan tutkimuksiakin on sen mukaan, että jos on aktiivista tekemistä, yhteistä tekemistä koulussa, mitä se sitten onkaan, oppitunneilla koulussa yhteisesti. Meillä on esimerkiksi koululla tämmöinen yhteistanssi, jota liikunnassa aina opetetaan ja sitä tanssitaan sitten välitunneilla aina tasaisin välein, joka on varmasti, mä uskon, että sillä on myös tämmöinen kouluun kiinnittävä funktio tällä samalla teemalla näistä ja samat tavoitteet. Joo. No lähestytään loppua tässä keskustelussa, niin miten tiivistäisit vielä lyhyesti tätä niin kuin toimintakulttuurin johtamisen näkökulmasta ja liikunnallisuuden edistämistä? No mitä tässä nyt esille on tullut, eli se rakenteet on se päivän rakenne mitä koulun rakennus tuo mahdollisuuksia tai lähiympäristö. Se on se, mihin kannattaa ja pitää mahdollisuuksien mukaan panostaa. No sitten toinen on oppilaat mukaan, koska yhdessä tätä tehdään koditkin, niin kokonaisuus ja koko henkilökunta sitouttaminen. Ja sitten kolmantena ehkä just tämä henkilökunnan
henkilökunnan kanssa asian ylläpito ja motivointi tai asian vireilläpito heidän kanssaan ja sen ymmärrys, että tästä on meille kaikille yhteistä hyötyä. Joo. Tämä on kyllä, tässä kun keskustelua on käyty, niin juuri tämä toimintakulttuurin johtaminen, niin aika laaja kenttä, mutta tietyllä tavalla kun sinne saadaan se johtoajatus siitä, että mitä halutaan työyhteisönä tehdä, niin se kantaa sitten myös siihen näkyviin tuloksiin. Ja sitten kun ympäristö vielä tukee sitä, niin sitä aktiivisuuden edistämistä ja liikunnallisuuden edistämistä, niin hyvin nostit esiin tuossa tuon esimerkiksi kouluterveyskyselyt, mitkä sitten oppilaiden vastaamina niin sitten kuvastaa arkea, miltä se sitten näyttäytyy, minkälainen kokemus siitä on. Kyllä. Kiitos Jari keskustelusta. Kiitos. Kiitos, että katsoit tai kuuntelit tämän jakson. Me jatketaan liikunnallisuuden edistämistä seuraavassa jaksossa.